lähti kahvimiehet. Anna käykö tuonne sanomaan Samuel vessaan kylään. Toinen tulee ja toinen mänä. Vittu kun sylettä. Tää on tää vittu. Etkä sä nyt kuselle mene sinne. Ups. Saaskaa itse pissiä rahaa. Joo. Pissu. Lyipä ovi kiinni. Hei, nyt vielä kyllä haluan tupakkaa. Saat. Hyvä, mitä? Toinen kahvimies tuli. En tiedä, mulla on aika kahvikiinti joka tähän. Kun meitä ei saa mitään. Lähden tyyppi pipulla, kun mä lähden tesipukista taas juomaan kahvia. Tässä on viinerejä. Niin Ei on. mulla mene kahvi alas. Ei mä. Anna naapurilta kysyä. Kuten niin tullut, että Kake, onnistuuko? kahvi korvista pihalle. Kake, onnistuuko? Joo, kyllä nää tälleen kun opettelee. Lähde alas. Kyllähän näitä... Miten nää mun sähkövettet muuta? Isältä persettä tänne. Eikä näe. Näytit jo. Hyvä on. Nyt tähän nuolastaa. Joku toinen. En tiedä. No nyt pitäisi se jonkinlainen tuli, mutta... Aika tiukkaa. Kyllä vittu tuo kahvi tulee oikeesti sulle. Ei oo viineriä. Minä sulle viinerit näytän kohta kuule. Ei oo maistu tuo kahvi pelkästään. Muistatko kun sait 2 viineriä putkeen? Maistu. Oi vittu. Tervope juomaan kalja. Jos sulla on joku lähettää. Tulehan tää kaukaa. Nyt kahvi juo. Tervope juomaan kalja, mitä se on? Voidaanhan se hakee. Menee. Ei mene. Kauko. Miksi teit niin? Miks näin? Ei mulla mene tuo kahvi on. Ei. Täältä sinne ja sieltä. No se on käynyt. Kalja menee. Joo, silmiä. Silmät seisoo liitot. Kauko. Näytä ne silmät tänne. Voi vitsi himpul. Voi vitsi pimpulat kaukolla on silmät punaiset. Älä kuvaa mua aina. En. Tää tuota... Mitä se lukee? Oitis. Ei siis otahan nyt otahan nyt. Olvi. Perkele. Hyvä kuvataan. OAVI. Mulla on tällaista... Keksihän tästä. Maistus joku... Olvi. Onnettoman... Leena. Limaa vitkutti me itse. Okei. En nyt kyllä keksi. Nyt ootahan minä. Keksihän tuosta joku... Ootahan kun nyt minä käyn säväillä. Otapa tää huika ensin. Oikea lähde. Olvi. Se on selvä. Oikea lähde. On. Haa mulle kalja. Oikea lähde vie Etelä. Nyt menee. itään. Oikea lähde vie itään. Saa. Pistäkää tää oikeesti tonne. Tee nyt se mainos siitä Olvista. Tää on Olvin mainos. Minä otan tämän. Tää on kuva tässä. Mielentilassa. No okei. Nyt yhdyn edelliseen. Ja Tässä. kuinka vakavia. No en oo vakava. On. Mä en oo vakava kuin hautajaisissa. Sä lähdet sitä puhumaan. Jos siellä. No niin, Olvin mainos alkaa nyt. Niin kato kun tässä on tää Olvi. Niin tää on tuo. Okei. Nää on poistettuja kohtauksia. Me ei saatu kohtausta. Tää on Et sä muista oikea lähde. Oikea lähde vie itään. Tuo ei muista mitään.
Kukaakin on kans. Hei. Hei. Olvi. Tää on kahvi. Voi helvetti. Tossa on kahvi. Niin, tuossa on kahvi ja tässä on Olvi. Oikea lähde vie itään. Niin. Joo, hyvä kalju. Hyvä. Ei ole paljon Idä. muuta. Mutta ei haettu kultanokkaa. Ollaan täällä täällä Peitsarissa. Tää on siinä... Poikki. Sinun pitää olla kuvamies, saatana käsikirjoittaja. Mä teen vaan sen. Äsken olisi mennyt hyvin. Anna mulle tointa tässä. Sun pitää olla tässä niinku naputtamassa näitä yhtä. Poikki. Uudestaan. Ja vielä kerran mainosta. Ja kamera käy. Tää tupakka on tämmönen. Tää pistää aina korvan taa tälleen. Näin. Hyvin palaa. Hyvin palaa. Ja Hyvin ytyiseen. tässä on kyllä vielä huikan verran jäljellä. Äkkiä pois. Ei, kyllä meidän pitää nyt vielä Olvia vähän mainostaa. No niin, nyt alkaa vuosi. Niin muistatko? Mikä se oli oikein lähde viitää? Niin. Mikä se on? Tässä on Olvi. Oikea lähde. Viitään. Tästä kun ottaa huikkaa, niin se vie sinne sitten. Juu. Kake. Laita tuon harjoittelija kyytiä, teet semmonen Sami on sulla rislaa lisää. kake. Tää sit menee kuvakkeessa, mutta tiedätte se? Kake, laita se perun. No tässä on vissiin yksi. Hyvä ölppä. On niin täältä. Vai itse pimpula. Ne. Minähän en polta selvinpäin. Tiedätkö kaiken naiset? Me urheilija, me harrasta semmoista Karatekit ja kake. nakkikuski. Kiitolinja ja kiimalinja. Täälläpäs on aika hiljasta täällä Peitsarissa. Voi terve. Ei me ees mummo ja Maria. Ai nythän on talvi saatana, voi terve. Hyvin palaa. Onks se nyt kuva? Joo. Ja teinit, jos poltatte tätä tupakkaa, niin muistakaa aina polttaa ne saatanan villat tosta filterin päästä, ettei tuu yskää tai kurkkukipua. Kiitos Naama. Kiitos Nam. Ryypättää huomenenkin päivä. Juu, kyllä. Samalla lailla. Tämä päivä. Kake. Mikäs päivä huomenna? Me haluun noin kuvakkeessa ja me en saa mielen rauhaa, niin kun ne pyörii siellä netissä.